Moi, me ollaan Salla ja Eetu. Ja tässä on meidän rescue-koiramme Juli. Kesällä 2022 teimme ensimmäisen pidemmän pyörämatkan yhdessä, kun pyöräilimme Viron ympäri. Ihastuimme pyörällä matkustamiseen ja heti kotiin palattuamme aloimme jo suunnittelemaan seuraavaa matkaa. Viron matkalla ikävöimme koiraamme Julia, joten ryhdyimme selvittämään mahdollisuutta ottaa Juli mukaan seuraavalle matkalle. Siitä tulikin ajatus pyöräillä Helsingistä Bulgariaan, sinne mistä Juli on kotoisin. Koiramme Juli on 5-vuotias entinen katukoira Bulgariasta. Se on ollut meidän perheemme jäsenenä reilu 4 vuotta. Kun saimme Julin, heräsi kiinnostuksemme syvällisemmin katukoirien elinoloihin, yleiseen tilanteeseen ja asemaan, jossa nämä koirat elävät. Suomessa koiraa pidetään yleensä ihmisen parhaana ystävänä, mutta näin ei valitettavasti kaikkialla ole. Koira toimii usein työvälineenä, esimerkiksi vahtikoirana tai elävänä ovikellona ketjun päässä. Koirat voivat jäädä vaille asianmukaista hoitoa ja huomiota, ja ihmiset hylkäävät koiria, kun katsovat niiden olevan tarpeettomia. Kaduilla taas koirat pääsevät lisääntymään kontrolloimattomasti ja ongelma on valmis. Jännää. Huomenta. Huomenta. Nyt olisi 1. päivä heinäkuuta ja lähtöpäivä. Kello on 4:40 ja ollaan vielä tässä Laajasalossa ja lähdetään nyt polkea kohti satamaa, Länsisatamaa. Ja sieltä lähtisi laiva kello 7:30 sitten kohti Tallinnaa. Joo, seuraavat 3 kuukautta meidän pitäisi viettää pyöriä päällä ja kohteena Bulgaria. Ei kai muuta. Meillä on Juli kärryssä valmiina matkaa ja Teemu tuli reippaana meitä moikkaamaan aamulla mukaan, saattamaan meitä jonkun aikaa. Joo, ei kai siinä muuta. Lähdetään matkaa ja me kerrotaan sitten myöhemmin vähän lisää meidän ideasta. Yes. Arvion mukaan Suomessa on yli 800 000 koiraa, joka tarkoittaa, että keskimäärin joka 5. taloudessa on koira. Ulkomailta Suomeen adoptoidaan vuosittain tuhansia rescue-koiria ja määrä on kasvussa. Vuonna 2022 koiria adoptoitiin yli 4500. Rescue viittaa yleensä ulkomailta huonoista oloista pelastettuun tai löydettyyn koiraan. Eniten rescue-koiria adoptoidaan Suomeen Itä- ja Etelä-Euroopan maista. Halusimme lähteä paikan päälle katsomaan, mistä on kysymys, ja puolustamaan niitä, joilla ei ole omaa ääntä. Noin. Nyt me ollaan just saapumassa Tallinnaan. Me jouduttiin ottaa tämmönen lemmikkieläinhytti, kun meillä on Juli mukana. Mutta tää olikin oikein kiva. Me tossa vähän jopa torkuttiin matkaa, joten ja kerättiin voimia.
matkalle. Just tuli kuulutus, että Tallinnassa on 19 astetta, mutta valitettavasti vesisadetta, joten voi olla, että me yritetään vaan löytää jostain sataman läheltä joku paikka, kahvila tai safkamesta, mistä saataisiin vähän ruokaa ja niin kuin suojaa. Ja mennään odottaa. Näyttää, että kello 14 viimeistään loppuisi sade. Ja meillä olisi tänään semmonen 60 kilsaa poljettavaa Rapivereen asti. Joten riittää ihan hyvin, jos me lähdetään silloin kello 14 liikkeelle, niin ei tarvitse sateessa polkea. Eiks näin? Joo. Joo, me lähdetään nyt tonne autokannelle kattoo pyöriä ja sitten sitten Tallinnaan. Noin, nyt ollaan Tallinnassa. Tultiin just ulos laivasta ja pidetään pieni pissatauko ja just nyt ei sada ja on niin hirveä hinku jo tien päälle. Vaikka se näyttää, että kohta tulee vettä pikkasen, niin me vähän puhuttiin, että me lähdetään kuitenkin testaamaan. Eiks näin? Joo. Että parikymppiä olisi ekalle kaupalle ja siinä oli joku pizzapaikkakin vieressä. Et jos pääsis vaikka sinne asti, niin about kastumatta. Tai sit kastutaan. Samapa tuo. Nyt on niin kova hinku tie päälle, että eiköhän lähdetä liikkeelle. Lähdetään. Yes. Tätä ei kyllä tilattu hiekkapätkää. Ei. Mutta pääsee uudet renkaat testiin mulla. Joo, aina etsii ne positiiviset puolet. Jep. No niin, nyt ollaan Rapiveressä ja kohta siellä meidän leiripaikalla. Tässä on nyt tämmöstä rauhallista hiekkatietä, niin ajateltiin ottaa Juli nyt loppumatkaksi tohon ulos ja se saa vähän jaloteltua myös tässä. Ilmakin on semmonen, että ei ole liian kuuma vähän juoksuttaa Julia. Noin. Nyt ollaan tosissaan saavuttu tänne meidän yöpaikkaa. Ja kello on 4. Ollaan tosi hyvissä ajoin tänään mestoilla. Ollaan siis Rapiveressä ja RMK on leirintäalue eli Viron metsähallituksen ylläpitämä. Nämä on aina todella siistejä, mutta tää on kuitenkin ehkä nyt pieni ja rähjäsin, missä me ollaan oltu. Mutta siis kaikki mitä tarvitaan. Ei tänne mitään hienouksia olla tultu etsimään. Eli täällä on kaikki tulistelupaikkaa, roskikset,
vessat, pikku laavukin jopa. Ja sitten tämmönen piknik-katos. Me alettiin tekemään vähän ruokaakin täällä Sallan kanssa ja Juli itse asiassa söi jo. Ja sitten laitetaan vasta itse asiassa teltta pystyyn. Vähän mietitään, että minne tuolla olisi tosi hyvä paikka. Itse asiassa tuolla ihan metsässä. On vaan niin saakelisti hyttysiä siellä. Mut sitten tässä aukealla on varmaan niin kuuma. Ja toi aurinko laskee vasta joskus 11 maissa, niin että saako tähän semmoista sopivaa varjoa. Ja jos saa nyt varjoa, niin sitten kuitenkin aamulla herää siihen kuumuuteen. Että semmoista win-win situationia me ei saada varmaan. Mutta veikkaan, että me valitaan toi metsä. Se voi olla. Mutta katsotaan. Otetaan tää syödään eka ja mietitään sitten. Jep. Rapiveressä yövyttyämme lähdimme polkemaan kohti Pärnua. Suunnitelmamme muuttuivat nopeasti, koska vettä alkoi satamaan kaatamalla, ja säätiedotus näytti seuraavalle päivälle kovaa myrskyä. Päädyimme siis pitämään ensimmäisen välipäivän pyöräilystä ja vuokrasimme Airbnb-asunnon Aaresta, joka sijaitsee 20 kilometrin päässä Pärnusta. Onko sisälle nukkumaan? Aaresta lähdimme jatkamaan matkaa jo huomattavasti paremmassa säässä. Suosimme pieniä, tunnelmallisia gravel-reittejä ja vältimme tietä numero E67, toiselta nimeltään Via Baltica. Se on tunnettu raskaan liikenteen suosima reitti Baltian läpi. Kapea tie, vilkas liikenne ja olemattomat pientareet eivät sovellu pyöräilyyn. Jouduimme kuitenkin ajamaan matkamme aikana muutamia kymmeniä kilometrejä Via Baltican laitaa, koska kiertoa olisi muuten tullut huomattavasti lisää. Tällä kertaa pyöräilimme Viron läpi lähes lyhintä mahdollista reittiä. Viro on kuitenkin edelleen yksi lempikohteistamme pyöräilyn kannalta. Autot antavat hyvin tilaa pyöräilijöille, lisäksi tasaisuus ja helppo saavutettavuus tekevät siitä loistavan pyörämatkakohteen, esimerkiksi ensimmäisestä pyörämatkasta haaveilevalle. Lisäksi haluamme nostaa esille Viron roskattomuuden, jota ihailimme jo edellisenä kesänä. Tullaanko pyörätkin tuohon? Joo. Latviaan saavuimme 5 päivän matkaamisen jälkeen. Pinta-alaltaan noin 5 kertaa Suomea pienempi, Itämeren rannikolla sijaitseva Latvia on pyöräilijän näkökulmasta tasainen ja maisemaa leimaavat laajat viljapellot ja niityt. Jaksaa. Ja olo on sen mukainen. Uhuh.
niin täällä on jotkut bileet. Joo. Ei ole mikään rauhallisin camping-saitti tää. Joo, ei ole kutsua tullut eikä kyllä mentäskään. No en tiedä, ehkä mentäskin. Joo. Joo, mutta korvatulpat päähän ja sitten yritetään saada unta. Joo, just näin. Palataan huomenna asiaan. Yes. Moikka! Moi. Huomenta. Huomenta. Jurast Priis, vai mikä tän leirintäalueen nimi oli? Vittu, että jäi paskat fiilikset. Suoraan sanottuna. Noin bileet jatkuu koko helvetin yön. Tos niin kuin meidän ihan vieressä. Mä oon ylpeä, ettei me menty siihen niin kuin raivoamaan, koska meillä ei ole oikeutta siihen. Mutta mua ärsyttää se, ensinnäkin me maksettiin tästä paskaksi 20 €, mikä on niin kuin aika kova hinta, kyllä. Todellakin. Täällä ei ole niin kuin mitään periaatteessa hienouksia. Suihkutkin oli mun mielestä epäsiistit. Niin, oli suihkut epäsiistit ja näin. Sitten me käytiin Julinkaan tuossa aamukävelyllä, niin sitten tuossa löytyi vähän kauempaa kuitenkin toinen teltta-alue. Mä en tiedä, miksi ne näytti meille, että jääkää tähän saatana ton biletteltan taakse. Ja joo, ei kyllä voi suositella, jos ollaan niinku rehellisiä. Että mistä tästä maksetaan? Sitä me tässä mietitään. Mutta me mietitään myös sitä, että mitä me syödään tänä aamuna. Mutta se on itse asiassa aika helppo. Se on luultavasti puuroa, niin kuin jokaisena muunakin aamuna tähän asti. Ja tulee olemaankin. Ja sitten me mietitään vielä sitä, että mikä on meidän reittimme tänään Riikaan. Tänään meidän pitäisi päästä jo Riikaan. Ja me eilen varattiin hostelli. Tossa iltamyöhään vielä hyvän musiikin tahdissa. Ja joo, hostelli siitä aika Riikan keskustasta. Me katsottiin noita Airbnb-kämppiä, mutta ne oli mennyt jo. Mitä me oltiin katsottu pari päivää aikaisemmin, mutta kun ei uskaltanut tehdä vielä ratkaisua, kun ei tiedetty, että päästäänkö sinne asti. Mutta pidetään kuitenkin tosissaan siitä kiinni, että pidetään se tauko, se välipäivä, mikä oli alun perin tarkoituskin, että toi lisävälipäivä ei nyt muuttanut meidän suunnitelmia. Käydään vähän kattelee Riikaa ja ympäristöä ja muutamat hankinnat pitää tehdä, mutta niistä vähän myöhemmin. Nyt ruuan laitto. Nyt lähdetään kohti Riikaa. Meillä olisi about 60 kilsaa tänään matkaa. Yes. Mennään. Riikaa lähestyessämme reittivalintamme eivät olleet parhaita mahdollisia. Välillä ylittelimme junarataa ja välillä talutimme Via Baltican laitaa. Aluksi suunnittelemamme helppo 60 kilometrin päivä vaihtui kiertelyiden ja sopivan reitin etsimisen johdosta noin 70 kilometrin ja 8 tunnin mittaiseksi seikkailuksi.
Riikan vilkkaasti liikennöidyt ajoväylät ja kapeat jalkakäytävät toivat myös omat haasteensa. Riikassa vietimme yhden välipäivän pyöräilystä. Välipäivän ohjelmaan kuului pyykin pesua, tarvittavien hankintojen ostamista, hieman nähtävyyksiä ja tietenkin lepäämistä. Tänne. Hyvä. Vierailumme Latviassa jäi melko lyhyeksi ja suuntasimme Riikasta lähes nopeinta reittiä kohti Liettuan rajaa. Matkamme alkuvaiheessa kannoimme hieman huolta aikataulusta, koska halusimme varmistaa, että saavumme Bulgariaan sovittuun aikaan syyskuun lopulla. Käydään vielä tässä Bauskassa katsomassa. Täällä on tommonen linnoitus. Niin käydään vielä sitä katsomassa täällä ja sitten lähdetään kohti Liettuaa. –1400-luvun puolivälissä rakennettu Bauskan linna oli hyvin säilynyt ja se sijaitsi Musa- ja Memele-jokien yhtymäkohdassa. Matkallamme vierailimmekin useiden linnoitusten luona, koska koiran kanssa matkaavalle ne ovat helppoja kohteita ja niitä pystyy ihailla myös ulkopuolelta. Joihinkin sai ottaa koiran myös sisään. Uusimaa. Kohta päästään Liettuaan. Jes, saatu matka alkamaan. Semmonen 13 kilsaa poljettu ja just päästiin tuolta Siljaliai, mikä toi nyt, mikä onkaan, sieltä just pihalle. Aika hidasta noista kaupungeista on aina pois päästä, että sen takia me suositaan kyllä tällä reissulla noita pienempiä kyliä ja kaupunkeja. En tajunnutkaan, että se on noin iso. Mä luulin käyneeni eilen illalla siinä keskustassa, mutta se olikin vaan semmonen teollisuusalue ennen tota keskustaa, että olikin aika iso kaupunki kyseessä. Lopussa oli pari kilometrin tollanen oikein kiva pyörätie. Vitsi kun tollasia menisi aina kaupunkien läpi ja ehkä se tulevaisuutta onkin, että niitä rupee menee. Veikkaan näin. Ainakin Suomessa, kun yritetään isoista kaupungeista saada autoja enemmän pois. Niin ehkä joskus tulevaisuudessa näin. Sittenhän noissa on kiva isoissakin kaupungeissa vierailla. Oli tiedossa odotettu päivä. Matkasimme Kurtuvenyn luonnonsuojelualueen läpi, nauttien kauniista ja rauhallisista teistä ja poluista. Joo. Kaikki kiva loppuu aikanaan. Menikin vähän liian hyvin tää päivä. Oli vähän liian hauskaa.
Pari pinnaa poikki, soikeena vanne ja lähellä ei mitään liikkeitä. No, siellä Siailiaussa on lähin liike 30 kilometrin päässä, tietenkin just väärää suuntaa. Sitten toiseen suuntaan niin se olisi se Kaunas ja sinne on pitkä matka. Sinne on se 150 kilsaa. Tolla vanteelle ei sinne pääse. No, me sitten soitettiin Velomoto-nimiseen paikkaan, missä oli jälleen kerran hyvä tuuri käy meillä näissä, niin todella hyvä palvelu. Sieltä vastasi nainen ja sanoi, että lähetä kuvat. Ja no, mä lähetin kuvat ja se sanoi, että hän näyttää ne masterille, eli jonkin sortin mestarille. No, sieltä tuli tai soitti, että okei, että minkälainen karavaani teitä on liikkeellä, että jos hän tulee hakemaan, sitten mä kerroin, että meillä on tän ja tämän verran. Sanoin, että ei kyllä mahu autoa. Niin me sanottiin, että me yritetään nyt ajaa näillä sinne. Tää mestari lähtee, toivottavasti ei nyt sen takia, mutta lähtee Latviasta ajamaan. Ja sanoi, että 4 tunnin päästä, noin kello 8 illalla se vaihtaa. Katsoo kaikki pinnat ja tekee sen ajokuntoiseksi. Ja sanoi, että tämä koko lysti maksaa 30 €. Terve. Pakko kyllä jättää. Jos se nyt näin menisi, niin pakko jättää vähän tippiä kyllä siitä, että vitsi mitä palvelu. Ihmistä autetaan hädässä, niin siitä tulee kyllä aika kovat pisteet ja hyvä fiilis. Mutta vähän takapäkkiä. Me lähdetään nyt takas sinne Siauliaihin päin. Ei kyllä tota samaa reittiä, vaan yritetään löytää joku suorempi. Huomenta. Huomenta. Siauliai jälleen kerran. Lämmin kaunis aamu. Tai lämpenee. Ja oli taas vähän viileä. Ja aivan järkyttäviä ne aamukasteet täällä. Aivan märkänä niin kuin tavarat ja teltta ja näin poispäin. Tuotiin se tohon aurinkoon nyt kuivumaan ennen kuin lähdetään. Ja kaikkia varmaan mietityttää nyt, että mikä on pyörän tilanne. Ehkä se tuolla takana jo muuten vilahti. Siellä se on pystyssä. Uusi kiekko. Ja jälleen vetää sanattomaksi. Siis noin 1 aikaa yöllä, 12:30 sain ton kiekon. Ne toi molemmat sen nyt tänne, eli mä näitä miehenkin, joka sen teki. Nainen toimi vähän tulkkina, se ei puhunut englantia. Niin ne vielä siinä laittoi jossain vaiheessa viestiä ja kuvaa, että sulla on halki tää sun oma kiekko. Sitä mä en ollut huomannut ja mä veikkaan, että se meni sit siinä, kun mä ajoin sillä paskana olevalla kiekolla tänne. Niin jotenkin siinä rytinässä sitten vielä se halkesi. Koska ne oli aika vierekkäiset pinnat, mitkä sieltä oli mennyt, niin tää on ainakin mun oma tämmöinen idea. Mutta siis, niin tuli viesti, että tää on halki. Ja mä olin, että ei jumalauta, että nyt vielä tää. No, sit tuli vaan viesti, että no problem. I can make you new one. Ja sitten se teki tossa noin ja sanoi, että nyt pitäisi kyllä kestää. Ja vitsi.
Ihan uskomatonta. Ihan uskomatonta. Joo. Ja kotiinkuljetuksella tähän paikalle keskellä yötä. Ja se pyysi siitä 50 €. Joo, 50 € pyysi. Sanoi, että 30 € siitä niin kuin kiekosta ja 20 € duunista. Että on ihmisten kyllä hyvyys. Siitä pitää niin kuin ruveta taas uskomaan jotenkin. Niin. Kun se on kyllä välillä kadotuksessa. Kadonnut semmoinen usko hyvyyteen ja auttamiseen. Ja hekin sanoi sitä, että ei tee rahasta vaan siitä, että niin kuin hyvästä mielestä ja että ihmisiä pitää auttaa. Joo. Se oli jotenkin niin kuin hienosti sanottu, että ja näin. Liikututtiin molemmat. Kyllä. Kyllä. Ja hyvä pitää laittaa kiertää, se on ihan fakta. Että tää pitää nyt muistaa itse sitten, kun tulee eteen, niin laitetaan se hyvä kiertää oikeesti. Kyllä. Sen takia mekin oikeastaan toisaalta täällä ollaan. Autetaan muita. Niin. Joo, eiköhän tästä kuule, tää nouse pintaan vielä tän reissulla muutenkin, mutta tää aihe. Mutta me ruvetaan nyt safkailee, puurot on tuossa nenä edessä ja kahvit ottaa ja meillä on kaikki tosi hyvin. Meillä tuli yksi ylimääräinen päivä nyt sinänsä tähän, että me tänään ajetaan suorinta reittiä nyt sit sinne, mihin meidän piti eilenkin ajaa, eli semmonen 50 päivä, vähän chillimpi päivä ja jää nyt ne tietenkin ne tai luonnonsuojelualueet siitä välistä, mitkä oli aikamoista rytkettä eilen, niin mennään suorinta tietä tänään ja näin. En muista paikan nimeä, silläkään ei ole mitään väliä. Nyt syödään. Ja matka jatkuu. Iloisina ja kiitollisina ihmisten avuliaisuudesta lähdimme jatkamaan matkaa. Pyörällä matkatessa kannattaa varautua siihen, että kaikki ei mene aina suunnitelmien mukaan. Eteen voi tulla ongelmia pyörän kanssa, sairastelua ja myös säänvaihtelut voivat hidastaa etenemistä. Olimme jo tottuneet yksinkertaiseen elämään ja siihen, että kannamme kaiken tarvittavan mukanamme ja etsimme yöpymispaikat välillä leirintäalueelta ja välillä teiden läheisyydestä. Eiköhän me täältä meille leiripaikka löydetä. Seuraamalla tätä jokea, niin meidän pitäisi päästä Kaunasiin. Yes. Nyt olisi sitten tullut aika jatkaa matkaa täältä Kaunasista. Oikein kaunis kaupunki. Tuli pyörittyä aika paljon tässä vanhan kaupungin alueella. Tää on tosi kaunista. Paljon ravintoloita ja kahviloita. Salla kävi vähän shoppailemassakin. Saatiin sitten ja lähetetty Suomeen vähän tavaraa, mitä sieltä löytyi.
No sit käytiin kattoo Kaunasin linnaa tossa vieressä. Ja sit totta kai pyykinpesut ja hyvin lepäämiset ja hyvin syömiset. Niin siinä se vapaa päivä oikeastaan meillä kuluu. Tosi lämmin päivä, yli 30 astetta. Lähdetään sinne rauhaksi liikkumaan ja tauot pidetään sitten varjossa. Joo. Ja nyt me lähdetään vierailemaan suomalaisen rescue-yhdistyksen Petrescue Finlandin yhteistyötarhalla. Sinne on 20 kilometriä tästä Kaunasista eteenpäin, niin koiratarhalla vierailu olisi siis tänään sitten ohjelmassa. Just näin. Kello 13 meillä oli ne treffit sovittu, niin senkin takia joudutaan lähteä just tähän kuumimpaan aikaan liikenteeseen. Mutta ei se mitään. Kyllä me pärjätään. Pärjätään. Jes, sit mennään. Jes, me ollaan nyt saavuttu tänne koiratarhalle ja me heitetään pyörät tonne sisään ja me aloitetaan sillä, että me otetaan tosta muutamat koirat mukaan, käydään vähän lenkittämässä niitä, jonka jälkeen me päästään kysymään tarhan työntekijöiltä vähän niiden tästä tärkeästä toiminnasta. Jes, en malta odottaa. Penktakoja, eli suomeksi 5. jalka, on vuonna 2010 perustettu Liettuan suurin koiratarha. Sen toiminnan peruspilareita on auttaa jokaista koiraa, joka osuu tarhan toiminta-alueelle ja joista tulee avunpyyntöjä. Petrescue Finland aloitti yhteistyön Penktakojan tarhan kanssa vuonna 2017. Yhdistys on avustanut tarhaa hankkimalla eläinlääkäriasemalle laitteita, koirille lääkkeitä ja kustantamalla koirien eläinlääkärikuluja. Tärkein apu on kuitenkin hyvien kotien etsiminen tarhan koirille. Pääsimme viettämään aikaa ja ulkoiluttamaan koiria tarhan läheisyydessä. Se onkin todella tärkeää tarhan koirille, jotka elävät suurimman osan ajasta häkeissään, kovassa ja stressaavassa metelissä. Tarhan työntekijät eivät mitenkään ehdi ulkoiluttamaan 300 koiraa, joten vapaaehtoisten apu koirien hyvinvoinnin kannalta on todella tärkeää. Jututimmekin muutamaa tarhalle saapunutta nuorta. He kertoivat käyvänsä tarhalla säännöllisesti ulkoiluttamassa koiria ja kertoivat sen olevan suosittua heidän ystäväpiirissään. He nauttivat siitä ja kokevat sen olevan tärkeää. Pääsimme myös jututtamaan tarhalla työskentelevää Agnea. So hello, my name is Agne. I'm working in the shelter Penktakoja for about 4 years. It's really hard work, it's really exhausting, but it's really nice, and I really love dogs and I really love to helping them, and it's really nice. In our shelter live about 300 dogs. Most of them came from antisocial people, so they usually are being very skinny and have some illnesses, fleas on them skin and all of them. So in the shelter we're healing them and then trying to find them another home. So that's it. Yeah. It's our work. In here work about 6 people every day. We have 5 corpuses. In every corpus live about 60 dogs, I guess. Mm-hmm. So every day it's really hard. We have to wash them cages. We have to feed them. We had to took them medicines for some of the dogs.
I don't know. You have some question, just ask me and I can. Yeah. Niin. How are they coming to us? Yeah. Yeah. Okay. So usually, when dog is really ill, really underweight, sometimes dogs even look like bones. They don't have anything else, just bones and skin. So we took them from them. Sometimes with police. Sometimes they just give them from a bottle of vodka in Lithuania, and that's it. And we're healing them. Yeah. Some of the dogs came to us when they just don't longer need it for their owners. So that's it. Yeah. They came like that. Yeah. Okay. Yeah. So that's the problem in Lithuania, Yes, that people doesn't that's really problem. Yeah. Most, not most, but really big amount of people in Lithuania just don't care properly for them dogs, and they're starving. They have some illnesses. They sometimes came to us all of bald and full of fleas and other illnesses. They're just suffering from pain. So we're trying to help them, and that's our life every day. We live for this every day. Yeah. Yeah. Okay. So is there stray dogs in Lithuania? Not really. We haven't seen any. Yes, but it's not that much. That would be in the streets? 10 years past. 10 years Okay. past in Lithuania, there's a lot of stray dogs. Yeah. Like everywhere. You can walk in some village and there's 5 dogs just walk past you, and that's what's normal. But then shelters are trying in Lithuania to open, and the dogs just taken from the streets, and that's it. And it's not that big problem. The biggest problem in Lithuania that many people just keep them dogs chained. Yeah. Doesn't care. Yeah. Doesn't care, and chain them, hurting them, and that's really sad. Really sad. Yes. Yeah. How easily dogs get new home? Beautiful, young, and small, pretty, and everything dogs, super easy. But older, not that beautiful, bigger dogs, it's hard for them. It's really, really hard for them. Pet Rescue Finland is our, I don't know, god for shelter, because there we can send not that pretty dogs and not that beautiful, tiny, small, and everything. We can send older and with some health problems as well. Yeah. In Lithuania, people usually want small, nice, and everything. Not older dogs. They just don't, because they think that they just die really soon, and it's really heartbroken. I know, but older dogs just is not in common in Lithuania. And could you tell us a little bit about the dogs that we walk? That first one was 9 years old. Yes, Konas is 9 years old. Yeah. And how? He came to our shelter because he was no longer needed by his owners. I think they emigrate or some kind of story. They usually lie for us, so it's really hard to tell the truth, because people, when they came to us and they want that we keep them dogs, so they just lie to us, and it's really, really common thing. Okay. How about the other one? The Lama? Yeah. Lama, yes. So Lama came to our shelter with her sister. Yeah. People just keep them in yard and don't care for them. They're really lightweight. And one sister is already have home in Lithuania, and that one Lama is traveling in Finland in this month. Yes, so she also has home, just waits for wonderful traveling. Yeah.
Thank you so much for introducing this shelter. You're welcome. No worries. You are doing really wonderful job. We know that. We know that. Yeah. It's really hard, but we're trying our best to help them to find a better home, and we just love them. These dogs just like our family. We care for them and we love them. That's important thing to love Yeah. dog. Thank you. Thank you. Sylikkäin me kaadetaan, unelmiemme taa. Voin mennä mun suuntaan, voit lentää, vaikkuuntaa silti saa. Pitääkin susta aina, taas me saavutaan risteyksen haaraan. Onko oikee se oikee nyt suuntaan, jos toiseen vaihtaa? Silti sun on aina. Eteenpäin me liikutaan. Tahdo en eksy enää. Jos yksin kulkea pelkään, mä voin nousta sun selkään ja mä saan pitää kiinni susta aina, kun putoon korkealta ja kaikki kaunis katoaa. Otat syliin ja saat mut unelmiini pian taas uskomaan. Mä sun on aina. Huudan sun nimes kun eksyn, voin löytää sun luoksesi taas. Ja mä sun on aina. Voin mennä mun suuntaan, voit lentää, vaikkuuntaa silti saan. Pitää kiinni susta aina. Kun huoles mua koskettaa, hetken oot mun ihalla. Siitä voimaa saan uuteen aikaan, kun erilleen taas hajotaan. Jossain oot mun aina. Jos pohja hämöttää ja voimat alkaa